Shalom vaan kaikille, se on Minimi43 täällä jälleen pelailemassa Minecraftia. Seasonia 2 tästä Let's Playstämme. Ja okei, missä me ollaan? Onko tää muka kylmä Pohjola, hä? Mikä paikka tää on? Rauhoittukaa ihmiset. Tämä on mun Redstone-maailma. Tää, missä mä rakentelen kaikkea. Ja tämä nyt sitten on tämä on tämä rakennus, minkä minä tulen rakentamaan sinne meidän Let's Play-maailmaamme. Minä tulin tänne suunnittelemaan tämän, katson täältä kaikki mittasuhteet. Todennäköisesti en kuitenkaan laske blokkeja, mitä tänne tarvitaan, mutta katson, että tällaisen me voisimme sinne rakentaa. Ja tällä tavalla näitä pienempiä huoneita tänne. Tämä nyt on esimerkki mahdollisesta chestihuoneesta, jonka rakennan. Välttämättä ei tule aivan tällaista sinne, mutta katsotaan mitä keksitään. Ja täällä on sitten tämä minun makuuhuoneeni, joka on tietenkin, no, pieni ja tämmöinen kivasti lehdillä koristeltu. Joten meikäläinen vaihtaa tästä maailmasta nyt sinne kylmään Pohjolaan, Arolle, lämpimään. No, sinne vaihdan ja aloittelen rakentamaan. Noin, alkaa pikkuhiljaa tämä talo tänne valmistumaan. Nyt tarvitaan vain lisää achachia puuta. Sitä on tänne kyllä onneksi istuteltu hieman. Hieman istuteltu. Mä tein kaivoksenkin tonne jo semmosen pienen. Missä olisi lähimpänä? Noita mä en halua. No nyt tänne söpöltä tuossa. Mennään tänne hakkamaan. Niin, tuohon lähelle tein tuollaisen kaivoksen, mistä kävin sitten hieman mainailemassa tavarata, koska tarvitsen rautaa sun muuta semmoista tärkeetä, mitä nyt yleensä talon rakentamiseen ja työkaluihin tarvitaan. Noin, tuolta tuollaiset ja täällä on paljon kanineja. Oho, kato toi noita. Ja mulle ei tietenkään oo miekka. Shit. Käyväs tekeen miekka tässä välissä. Huiku oikein säikähin, kun headsetistä alkaa kuulua ääniä. Siis te ette onneksi kuulu sitä, mutta mun headsetti vaan ilmoittaa asioita. En tiedä miten. Niin, miekka voitais tässä tehdä. Niin, no mulla ei ole mitään muuta kuin tätä achachia puuta. No tehdään siitä tikkuja. Noin. Tikku ja sitten ready to charge, ei kun siis. Ollaan valmiita rynnäköimään. Mitenkäs, joo, näin. Mä jatkan tätä talon rakentamista, hain lisää akakia puuta, joten palaillaan ihan kohta. Damn, tää vie paljon puut. No niin, nyt toi osa tuolla on aika lailla niinku valmis. Sitten pitäis miettiä vielä tämä, että kuinka mä tän teen. Ja etenkin tämän osan, että teenkö mä tähän vaan jonkun semmosen polun, mikä tulee niinku ylös. Vai jotain muuta. Toisaalta mun tekisi hirveästi mieltä tehdä siihen joku semmonen redstone-salainen semmonen sisäänkäynti. Ja peittää tää niinku kokonaan tästä sitten silleen, että no tässä vois mennä joku huoltokäytävä tonne. Tuolla on toi mun kaivos. Niin sinne vois joku käytävä tässä vierellä mennä. Mietitääs. No tohon tulee kuitenkin slabeista toi katto, se on aika saletti. Sitten mun pitää noitosta ottaa tietysti pois ja kahtoo, että mihinkä laitetaan sulattamo ja tämmöiset pienet jutut. Mutta tehdään tosta muutama peranakunen osaa. Noin, muutama slabi. Ja. Olikos mulla kaikki? Ai niin, tähän keskelle piti tehdä vielä se pilari. Hyvä kun sanoitte. Mikä se on keskikohta? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Eiku. Ne viikku. No. Ei se on niin justiinsa. Laitetaan toho. Joo, se tulee aika hyvin keskelle. Tuollainen. Noin. Onkos mulla stone brickkejä? On. Tehdään niistä portaihisia. Kahdeksan. Pitäis riittää. Näin. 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 Ja sama vielä kattoon. Tuonne ja... Tuolla tavalla. Joo. Sitten mä voisin siirtää täältä maasta nämä tortsit kyllä. Sinä kuulut siihen, tule sinä pois. Sinä oot vähän liian alhaalla. Pitää olla symmetrinen valaistus. Näin. Ei ole liian pimeätä täällä. Laitetaan tähän vielä valoja. Tuohon toinen. Joo, tää alkaa näyttää tästä hyvältä. Sitten tehdään vielä tämä katto. Katotaan kuinka... katotaan kuinka katto. Kuinka sen teemme. Tää olisi varmaan kaikista silleen simppelee, että... Vajetän noin tuo tuosta. Sitten mennäänkin... Tuohon. Joo, mä vaikka te menette un tekemään tän katon tällä tavalla. Ja sitten sinä voit mennä ihan vaan näin. Tästä kiinni tuonne. Onko sen... Joo, se on ihan hyvä näin. Laitetaan tuohon tuo ja... Bam, fixed. Elikkä nyt katsotaan tää uloskäynti vaan kuntoon. Ja sitten... Piilotetaan niin sanotusti tää koko höskä dirtille. Ulos ja sisään käynti voisi mennä suunnilleen tälleen, että täältä kun tullaan, tästä lähtis käytävä tonne kaivokseen. Tää laitetaan seinä tästä umpeen, sitten tähän tulisi silleen portaa tänne ylös. Se voisi olla ihan hyvä ja... Mä ajattelin, tähän laitetaan seinämateriaaliksi stone brickkejä, tää jätetään sille avoimeksi. Ja sit tolle matkalle se voisi olla vähän tolla tyylillä, että se niinku on reunalta stone brickkejä keskeltä sitten tota akakiaa, ajachia, mitenkä se ikinä nyt lausutaan, niin sellainen se voisi olla. Ja vieläkö en pääse nukkumaan? Anna minun nukkua! Tahtoo nukkua! Eikö mukaan vielä... Oho, siitähän näkee hyvin. No, joko nyt? No niin, nyt päästään nukkumaan. Yllätys, yllätys. Tarvitaan lisää cobblestonea. No niin, tämmöstä suunnilleen mä oon ajatellut, elikkä niinku näkyy, tästä tulisi tää uloskäynti tänne ulkomaailmaan. Saataan jopa tehdä ehkä sille, että tässä on joku pien semmonen hökkeli. Semmonen, siis oikeesti pien, tyyli 4x4. Että siinä on vaan niinku tästä ovet, avaat ne ja pääset niinku tonne alas meikäläisen valtakuntaan. Tänne tää lattia pitää vaihtaa, että se voitais vaihtaa se heti. Katsotaas näin. Tästä nämä pois otetaan. Ja nämä poistetaan kans. Koska ne on tällä hetkellä... Turhat. Noin. Elikkä tästä menee tuo uloskäynti ja tää katsotaan, että mitenkä mä tämän keksin. Siihen voisi toisaalta laittaa vähän samalla tavalla. Senhän voisi tehdä just niinku, näin niinku nää on tehty. Elikkä tänne nuo. Ouch, sattui. Joo, random häiriöntekijät. Jatketaan. Niin. Näin laitetaan tältä puolelta. Oho, käydäs tässä välissä nukkumassa mieluiten. Yöllä ei ole hyvä rakentaa. Sieltä tulee otuksia häiritsemään.
Onkos meillä vähän ruokaa tänne heittää? Kuuket muttonia. Noin. Pitäis farmi tehdä, niin sais sieltä sitten ruokaa. Voi, tuoltahan me saadaan lisää. Noin. Ai niin, ja sitten niitä portaitahan mun piti tehdä. Tehäs nyt alkuun 8. Sitten takais tänne. Niin, eli tää voidaan tehdä niinku samalla tavalla mitä se on täälläkin puolella, tollanen noin. Tähän samaa. Taasko meiltä loppuu akakiapuu? Ei oo totta. Sitä ei kyllä ikin... Oho. Missä mun pikaksi? Sitä kyllä pitää hakata oikeesti varmaan niinku vuos, että sitä saa niinku riittävästi. Näin. Tää puoli voisi olla tämmönen, ja sitten pitää katsoa just sen toisen puolen. Pistää vaan niinku vaikka pelkäksi stone brickiksi. Vai mitä siihen sitten keksisi? Hakataas nämä nyt tästä alas. Vaikka hienoja isoja puita olettekin, niin saatte nyt uhrautua minun talomateriaalikseni. Näin täältä. Oho, hupsista. Hupsista tipahdin puulta alas. Come on! Kyllä sä yllät hakkaa sen. Sitä minäkin. Siitä tuli 10. Tiputtiko se säplinkei? Onko meillä akakia säplinkejä? Ei meillä oo. Niitähän me halutaan, eikö vaan? Joo, halutaan. No hakataas tämä sitten tuosta alas kans. Luulis tämän tiputtavan sitten myös säplinkejä. No ei oo totta, että ette oikeesti muka yletä tuonne asti. No. Tehän sitten kikka kakkonen. Hop. Noin. Ja sitten otetaan koplasta pois. Onko säplinkejä tullut? Säplinkejä? Siinä yksi. Come on, puu. Tiputa. Hyvä. 2 säplinkiä on nyt. Lisää. Säplinki. Puu. Tiputa säplinki. Hei. Tiputa säplinki. Tiputa. Tiputa jotain. Ei vaan. Ei tuu yhtään mitään täältä. Hei, come on. Noniin, siitä tuli 3. Siellä tippuu. No, loistavaa, 4 säplinkiä. Istutetaan tähän. Kuulkaas, tiheää metsikköä. Nyt kun meillä on 4 säplinkiä kasvattamassa meille uusia pikku akakia puita, niin voidaan mennä takaisin jatkamaan tätä projektia. Elikkä laittamaan... Huo. Niin, kiviä tähän ite mukana, niin saadaan oikeesti laitettua tää viimeinenkin. Noin. Elikkä toi vois mennä noin päin. Sitten, mitäs täällä toiselle puolelle keksitään? Se voitais oikeesti vaan pistää niinku silleen stone brickiksi. Shit, mistähän löytäisin lisää koalia? Kohta pitää taas lähteä mainiskelemaan. Jos vielä teen noista noin. Asia olisi varmaan helpompaa. Laitetaan tuohon vähän. Joo, käyväs hakkaamassa vähän lisää koalia täältä alhaalta. Siinä on vähän lisää koalia. Tosiaan tänne tuli muutama häiriötekijä äsken, niin siksi piti pätkästä tuohon, mutta eipä anneta asian haitata. Hei, tarkkasilmäiset mä teistä on varmaan huomannutkin, että toi meikäläisen käsi täällä, näetkö, se on 3 blokkia leveä. Itse asiassa
jos me mennään tänne, laitetaan toi, toi ja toi, noi päälle, niin oh snap, minimillä on rakennushaalarit. Joo. Vähän pelleilintä 1.8 tulleen ominaisuuden kanssa, kun tässä voi tehdä tällä, että laittaa tuon skinin tollaseksi niin sanotusti 3 blokkia leveäksi. Niin. Blokkia! Pikseliä! Mitä sä oikein höpötät minä? Teinpähän tommosen, kun se korostaa nyt enempi sitä, että olen mini-mee, elikkä pieni ihminen suuressa maailmassa. Noin, ja nyt jos ollaan oikein ovelia, otetaan nämä palat pois, koska niitä me emme oikeasti tarvitse, koska niitä ei täältä edes näe. Ja tähän väliin me voitais tunkea vaikka tätä akakiaa näin. Tässä toistuu tää meidän basein sitten tää väriteema. Elikkä onko se nyt sitten tämmönen harmaa oranssi. Harmaa oranssi tylsä beissi tulee meille. No, ei oo tylsä. Hieno beissi. Joo, näin. Ja tää lattia vaihdetaan sitten vielä tuoksi samaksi materiaaliksi kuin tuo muukin lattia tuolla. Mikähän piton episodi tää nyt on? Pitääpä tarkistaa ihan kohta. Teen nyt ensin tämän tässä loppuun, niin onpahan jotain materiaalia sitten teillekin antaa. Kuinka tätä yhtä juttua tein lisää? Näin. Ja sitten täältä vielä vähän lisää. Riittääkö 32? Veikkauksia? No ei, älkää oikeasti veikatko. Ohoi, ihan loistavastihan se riitti. Vitsi, mä tykkään. Tästähän tulee ihan hyvän näköinen. Sit kun tehdään vielä tänne toi chestihuone ja tuo nukkumahuone, niin sit on hyvä. Koska toi, missä me nyt nukutaan, niin sehän on se, mikä tehtiin, oliko se nyt toisessa jaksossa? Joo, toisessa jaksossa. Elikkä sillä on jonkun verran sitä ikää niin sanotusti. Tehdään sitä tällä, että se on suora reitti. Näin ja onko mulla jotain? No sinä kelpaat siihen. Koska se on ihan sama mitä materiaalia toi. Sitten tohon voitaisiin tehdä seinä toho. Ei perhana, tää on vähän, ehkä vähän liian sivussa. Shit. No, kai me diilataan asioiden kanssa. Noin, ja sitten heitetään tuommoiset tohon seinään. Sinulla pitää ottaa hieman alas. Pöh, pois. Näin. Mut hei, mä teen tässä välissä semmosen trikin, että mä vilkasen, mitenkä paljon on kuvattu. Oiskohan se suunnilleen noin vartin mittainen tällä hetkellä. En sano varmaksi, mutta vielähän tässä on hyvin aikaa tehdä asioita. Mennäs nukkumaan. You can only sleep at night. Nyt on yö! No käyvä sitten tekemässä muutama stone brickia ja mennään sen jälkeen nukkumaan. Muistakaa lapset, jos ei väsytä, tehkää stone brickit. Ja jopa vaan väsyttää. Hehe. Väittääkö tän, että stone brickit on niinku tylsiä? No ei nyt sentään. Ouch. Mennäisin ihan jumi oveen. Ei näy täällä ketään. Ei näy. Hyvä juttu. Hetkinen, tähän mahtuisi vielä yksi tommonen, eli tehdään siihen semmoinen. Heitetään tuohon dirtti, niin tää on helpompi laittaa. Noin. Eiku, perhana se tuli väärään kohtaan. Herp. No. Pistetään se
oikeaan kohtaan. Kaataan tuon vaikka tolla pois. Tuo pois, tuo pois ja tuo pois. Noin. Sitten taustalle tommoset. Ja se menee tohon ja tuohon, kun vielä laitetaan missä. Hitsi, kun on inventori sekas. Toi. Mä käyn kohta tekee siihen ne portat. Alright. Tää voitais itse asiassa korvata tolla släbillä. Tää kohta tehdä släbejä. Nää ei kyllä soinu yhtään tähän väriteemaan. Taasko meiltä loppuu stone brickit? Outoa. Ja mä mietin tossa, että no mä näytän kohta ton kohan, mitä mä oon tuuminut, että se ei näytä niin hyvältä kuin ajattelee. Elikkä tämä näin. Se on vähän turhan tommonen niinku hallitseva toi oranssi tossa, niin pitäisikö siihen... Mitä mä oikein tein? Laitaanko mä just tän tähän? Niin pitäisikö tänne johonkin väliin tunkea tätä puuta silleen niinku, että se vetää vaan niinku ja silleen tosta. Se saattais näyttää silleen ihan hauskalta siinä. Mut en tiedä, pitää katsoa, että kuinka asia on järkevin laittaa siihen. Mutta nyt täältä nää portaat. Ja pitikö mennä se läpi? Piti. No, niitä tulee 6. Ei se haittaa. Pistetään porrastukset noin paikoilleen. Sitten tähän voitaisiin laittaa tälleen näissä lävit. Joo. Ja nyt... Totta kai se tikas tippuu tonne alas. Niin, eihän siinä muuta vaihtoehtoa olekaan, kun tippuu alas just sinne, mihin minimi joutuu sitten hyppäämään. Kusipää tikas. Tehdään vähän lisää näitä lattiablokkeja. Noin, ja nyt haetaan se puuttuva tikkaus. Tikkaus. Juu. Huipp. Ei kuitenkaan kuolla. Pitää tuoda tänne seuraavalla kerralla vesiin. Tosta mä hakkasin ne hiilet. Ihan näin, by the way. Mutta... Hyvät katsojat, minusta tuntuu, että nyt alamme lähestyä semmoista sopivan mittaista episodia. Tarkoittaa siis suomeksi sitä, että meikäläinen varmaankin lopettelee nyt tältä kertaa tämän kuvauksen tähän. Että se on, ihmiset, kuulkaas ensi kertaan minun puolestani. Jatketaan täältä maailmasta. Saimme aika hyvin nyt tämän basin tänne jo aluilleen. Ja... Oho, siellä on kaikki... Oho, en mä sinne... No, tuo pitää siirtää sen. Seuraavalla kertaa voitais tehdä jompikumpi noista huoneista. Kirjoittakaa sinne alas kumpi. Tehdäänkö chestihuone vai petihuone? Itse voisin kyllä sanoa tähän jo mielipideen, että minkä tekisin mieluummin, mutta enpä sano, saatte työ päättää. Tietysti, no mä saatan off-camillä niinku ton vetää tosta silleen peittoon, mutta se pikkunen hökkeli tähän, niin sitä mä en todellakaan tee off-camillä. Että sehän on niinku oikea spektaakkeli, että se pitää tehdä yhdessä, eikös joo. Mutta en pidennä tätä videota tämän enempää, eiköhän me nähdä seuraavalla kerralla kylmässä Pohjolassa. Se on moro!